No niin, morjesta vaan kaikille. Taas on uudet Movemberit tullut ja siinä on nyt vähän esimakua, että minkälaisia Movemberejä siellä on. Nyt listahan pitkä kuin nälkävuosi. Ja 29 pakkaa lähdetään katsoa, että mitä saadaan. Siellä oli Panarinista, oli Datsukista. Oli vaikka sun ketä. Toinen paketti. Nyt joku Movember, please. Come on. Ei. Kolmas pakka. Eikä sieltäkään. Plotnikov. Sitä avataan vaikka tosta noin. Neljäs paketti. Skipataan. Darrenhelm. Ai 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 ai. Goligoski. Ekblad. Tästä nyt. Nyt please Movember. Tule, tule, tule. Ei. Wisniewski. Mistä kohtaa? Mä avaan tosta noin. Nyt on pakko jo. Pakko tulla. Movember, please. Ja ei, paketti sen kun huonontuu vaan. Ei edes harvinaista pelaajaa. Joukkueen vaihtokortteja, pari kappaletta. Ja siinäpä se. Avataan tosta nyt. Onko se Vanekki vai mikä? Granlundi. Ah. Movember, please, tule nyt! Nick Leddy. Sam Bennett. Mä haluan sen Movemberin. Ei, eikä siitäkään. Kuinka monta meillä on vielä jäljellä? 20. Mulla 9 pakettia avattu ja meillä on saatu mitään. Ei yhtään mitään. Nyt jotain. Ei. Ei, ei, ei. Kaikki joutuu niinku käytännössä pikamyyden. No nyt skipataan sitten. Nyt skipillään kuin hyvä Movemberi. Pronger, Silverberry. Ei. Movember, tule, tule nyt. Markus Johansson, Jyrki Jokipakka. Chicago vaihtokortti. No huhhuh. Ei voi kuin ihmetellä taas näitä pakkoja, että miten huonoja nämä on. Edilak. Missä ne mun Movemberit luuraa? Eikä tästäkään. Kutserovi. Huonolta näyttää, huonolta näyttää. Spetsa. 9,5 tonnia, niin se on tällä hetkellä paras, mikä ollaan saatu. Kyllä on todella pettynyt, jos Spetsa on paras näistä paketeista. Edilak taas. Anna jotain. Oi oi, Roma Josi. No se on hyvä. Se on hyvä. Mutta edelleen. Missä on mun Movember-kortit? Come on nyt.
vahingossa pikamyyköistä Romajosi, ja sehän tästä nyt vielä puuttuu. Sehän tästä nyt vielä puuttuisi. No niin, nyt Movember tule. Ai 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 ai. Kyllä on tiukassa nyt nuo Movemberit. Kamaa hei. Ei mitään. Mä haluun Movemberia. Movember. Anna nyt edes yksi Movemberi. Yksi edes, please. Ei ole paljon vaadittu. Näköjään on. Nyt tosta. Brian Boyle, Kevin Bieksa, Zajakki. Nyt. Teräväinen. Vähin käy ennen kuin loppuu. Skip. Ei herra jumala. Hei, 5 pakkaa jäljellä. Nyt se Movemberi. Tuun perkele. Ei. 4 pakkaa jäljellä. Colin Wilson. 3 pakkaa enää jäljellä. Käykö nyt niin, että mä en saa ainuttakaan Movemberia näistä pakoista? Ilmeisesti. 2 pakettia jäljellä. Brad Richards. Ei herra jumala, Anisimov. Ihan oikeesti hei. Viimeinen paketti. Eikä mitään. Oi voi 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 voi. Siis tää ei oo totta. Ei tää vaan niinku. Ei. Ei näin.